Rendö Fysiocenter on Vaasan keskustan läheisyydessä sijaitseva fysikaalinen hoitolaitos. Fysioterapiahoitojen lisäksi tarjoamme asiakkaillemme akupunktiohoitoja sekä erilaisia fysikaalisia, manuaalisia ja manipulatiivisia hoitoja. Meiltä saat myös muun muassa sähköhoitoa kivun lievitykseen. Jos tulet lähetteen kanssa hoitoon, olet oikeutettu Kela-korvaukseen. Voit myös tulla ilman lähetettä. Olemme erikoistuneet low force -manipulointiin, jolloin nikama- ja tukirangan vaivojen hoidoissa käytetään vähemmän voimaa. Hoidamme myös tuki- ja liikuntaelinsairauksia ja niiden ennaltaehkäisyä. Me teemme aina henkilökohtaisen hoitosuunnitelman ja opastamme asiakasta koko hoidon ajan. Meiltä saat asiantuntevaa, ammattitaitoista palvelua. Rendö Fysiocenter. Fysikaalisia hoitoja jo vuodesta 1994. Tervetuloa!